se kiitotusta päivästä ja ruoasta, mitä olemme saaneet nauttineet. Auta meitä, että kuuntelimme sinua ja olemme iloisia eikä vihaisia. Auta myös, että me julistamme sinua ja kuuntelemme sinua ja noudatamme sinun sääntöjäsi. Jeesuksen nimessä olemme. Jeremia julistaa Jumalan sanomaa. Juudessa asui Jeremian niminen mies. Jumalalla oli hänelle tehtävä. Hänen pitäisi kertoa Juudan asukkaille, että heitä rangaistaisiin, jos he eivät lakkaisi tekemästä pahaa. Jeremia sanoi Jumalalle, mutta Jumala, minä olen niin nuori, en minä osaa puhua kansalle. Jumala sanoi hänelle, älä pelkää, minä autan sinua. Minä kerron sinulle, mitä sinun pitää sanoa. Jeremiasta tuli Jumalan profeetta. Jumala sanoi, että Jeremian pitäisi kutsua koolle kansan vanhimmat. Sitten hänen pitäisi ottaa saviastia ja iskeä se palasiksi heidän edessään sanoa, tällä tavalla Jerusalemkin murskataan. Jeremia teki niin kuin Jumala oli käskenyt. Vanhimmat raivostuivat. Pastori-niminen pappi löi Jeremiaa ja laittoi hänet jalkapuuhun. Jeremia joutui olemaan siinä koko yön. Kun hänet aamulla päästettiin vapaaksi, hän oli tosi masentunut ja päätti, ettei koskaan puhuisi Jumalasta enää. Lakkasiko Jeremia tosiaan julistamasta Jumalan sanomaa? Ei. Hän pian jo totesi, Jumalan sana ovat kuin tuli minun sisälläni ja minun täytyy kertoa niistä muillekin. Vuodet kuluivat ja Juuda sai kuuden kuninkaan. Päpit ja väärät profeetit viesivät Jeremia hänen sanomansa vuoksi. He sanoivat Juudan ruhtinaalle, Jeremia ansaitsee kuolemantuomion. Jeremia puolestaan sanoi, te ette väärin, jos tapatte minut. Olen täysin syyttöön. Olen vain kertonut sen, mitä Jumala on käskenyt. Kun ruhtinaat kuulivat sen, he sanoivat, että Jeremia ei ole tehnyt mitään sellaista, minkä vuoksi hänet pitäisi tappaa. Jeremia jatkoi Jumalan sanojen kertomista ja pian ruhtinaatkin suuttuivat siitä Jeremialle ja päättivät surmata hänet. Ja menivät kuninkaan luokse ja kertoivat kuninkaalle, että he halusivat tappaa Jeremian. Kuningas sanoi, että he saisivat tehdä mitä vaan halusivat Jeremialle. Niinpä ruhtinaat heitti Jeremian syvään liejuiseen kaivoon, jotta hän kuolisi sinne. Jeremia alkoi vaivata liejuun. Hätin tuli kuitenkin mies nimestä Ebed-Melek, joka oli töissä kuninkaan hovissa. Hän meni sanomaan kuninkaalle. Ruhtinaat heittivät Jeremian kaivoon. Hän kuolee, jos emme auta häntä. Kuningas käski Ebekin ottaa mukaansa 30 miestä ja vetämään Jeremian pois kaivosta. Huomasitko, että Jeremia ei antanut minkään estää hänen julistamista Jumalan sanaa? Hän on meille hieno esimerkki. Jesus, I'm not alone.
hobolire doja, si pete blite tu ba. Trelo mante toja dja, tvogo ti do pjaha, trelo da ti bi doši. Yeah, cool.